Nuorten valtaaman talon tyhjennys on nostattanut kiivaita mellakoita Kööpenhaminassa. Mellakoijia vastassa oli satoja poliiseja. Kymmeniä nuoria pidätettiin. Kiistellyn talon puolesta mellakoitiin myös joulukuussa. Jagtvei 69 iskettiin aamu 7 yllättäen, mutta suunnitellusti. Iskun kärkenä olivat Tanskan terrorismin vastaiset poliisivoimat, joita muun muassa nostettiin konteissa talon ikkunoista sisään. Tulipalon estämiseksi rakennukseen ruiskutettiin sammutusvaahtoa. Der skete simpelthen det, at det tog få sekunder, det var så planlagt. Lige pludselig var en vogn ude foran os, og ud af den sprang hjemklædte betjente med hjelm og visir. Og ingen nåede til at taske op fra jorden, så blev vi altså ført bort. Førte hen ad jagtvejen her. Og samtidig skete der i samme sekund, at 2 vogne med lift blev fyldt op til taget af huset, og hele gaden var fyldt med politifolk og fyldt med vogne. Varsinaiset katumellakat alkoivat, kun sadat nuoret kerääntyivät protestoimaan Vallatutalon tyhjennystä. Poliiseja oli kaduilla Kööpenhaminan Nørrebro kaupunginosassa myös satoja. Vallatusta talosta pidätettiin yli 30 nuorta. Yhteensä noin 70 nuorta otettiin poliisin huostaan, muutamat saivat vammoja ilmassa lennelleistä kivistä ja roinasta. Mellakat levisivät läheisille kaduille, missä muun muassa jätekasvoja sytytettiin palamaan. Television haastattelemat tanskalaispoliitikot tukivat poliisin toimia. Jamen, jeg synes det er godt. Altså, det er på høje tid, at det bliver ryddet. Jagtvei 69 annettiin nuorten käyttöön 80-luvulla, mutta kaupunki myi sen vuosituhannen alussa. Nyt sen omistaa uskonlahko, jolle oikeus antoi luvan häätään nuoret. Nuoret eivät poistuneet, ja joulukuussa talon puolesta oli väkivaltaisia mielenosoituksia, joissa pidätettiin lähes 300 ihmistä. Tänään poliisin mitta oli täysi.